Jalkaväkirykmentti 51 perustettiin Kontiolahdella 16. kesäkuuta alkaen ja sen komentajaksi määrättiin eversti Arne Sainio. Rykmentin ensimmäisen pataljoonaan tuli miehiä Nilsiältä ja Juankoskelta. Sen päällikkönä toimi jatkosodan alussa majuri Hirvelä. Toiseen pataljoonaan tuli miehiä Kontiolahdelta ja sen päälliköksi määrättiin ilmatsilainen kapteeni Vilho Julkunen. Kolmanteen pataljoonaan miehiä tuli Tuusniemeltä, Kaavilta ja Säyneisiltä ja sen komentajana toimi majuri Johan Jauhianen. Pataljooniin otettiin miehiä myös Joensuusta, Kiihtelysvaarasta ja Tuupovaarasta. Rykmentti siirtyi kesäkuun lopussa Tohmajärven Petrovaara ja sieltä edellään Pusujoen kylään. Hyökkäys rajan taakse alkoi 10.7. kello 7.30 ja joukot etenivät Pusujoen sillan kautta rajalle ja sieltä edelleen Venäjän puolelle Pälkijärvelle. Ensimmäinen ja toinen pataljoona menivät ensimmäisessä rintamassa ja viimeisenä tuli kolmas pataljoona. Toisen pataljoonan ylittäessä rajat yöllä 10.–11.7. se joutui kovaan granaattikeskitykseen ja siinä kaatui 7 miestä. Rykmentti eteni Pälkijärvelle 11.7.1941 ja sieltä edelleen Hiekan ja Ilmakanvuoren alueelle 13.–14.7. Hyökkäys jatkui Ristiselän ja Pirttipohjan kylien kautta Kontioleppalahteen 17. heinäkuuta ja sieltä edellään Hämekoskelle 18. heinäkuuta. Harluun joukot saapuvat 19. heinäkuuta ja Läskelään 23. heinäkuuta mennessä. Ensimmäinen pataljoona hyökkäsi Laatokan saaristoon, Mäkisaloon, Karpansaareen, Orjatsaareen ja myöhemmin Riekkalan saareen heinäkuun lopussa 1941. Vesimatka kuljettiin soutuveneillä, syöksyveneillä ja myöhemmin moottoripolttoaineella. Toinen ja kolmas pataljona lähtivät etenemään Läskelästä Helmijärven ja Saarijärven kautta Helyllään ja sieltä edelleen Latvasyrjän kylään. Sortavala vallattiin 11. ja 19. divisioonin yhteishyökkäyksellä 15. elokuuta ja sen jälkeen 51. divisioona taisteli Sortavalan luoteispuolella sijaitsevan Uusikylän ja Otsosen alueen. Elokuun 23. päivänä rykmentti jatkoi etenemistä Kirjavalahden, Läskelän, Huomaan ja Käsäselän kautta Kolatselkään, jonne pataljonat saapuivat 31. elokuuta. Kolatselästä rykmentti eteni 4. syyskuuta Vieljärvelle, 7. syyskuuta Puskuselkään, 8. syyskuuta Saarimäelle ja illalla Torasjärvelle. Ja siellä rykmentti joutui taisteluun. Rykmentin joukot etenivät Aunuksen tien varresta Omeliaan ja Tsilmetjärvelle 9.–14. syyskuuta ja sieltä pataljonat siirtyivät Vaasaniin 18. syyskuuta ja Tokkariin 20. syyskuuta. Rykmentti valtasi Revonselän kylän 21. syyskuuta yhdessä kevytosasto 15 ja Laukuksen jääkärien kanssa. Ja sieltä rykmentti eteni Murmanin rataa pitkin Latvaan 23. syyskuuta ja sieltä edelleen pohjoisen Teverjangan eli Tervaojan kylään. Matka jatkui edelleen Orsakan kylään saakka 28. syyskuuta ja toinen pataljona hyökkäsi Orsakasta Äänislinnan suunnalla olevan kahden tavarajunan kimppu ja sai ne haltuun 1. lokakuuta 1941. Samalla vallattiin venäläinen panssarijuna. Seuraavina päivinä rykmentti eteni Äänisen rantatietä Vosnesenjaan ja Syvärin yli rykmentti meni 8. lokakuuta.
Bosnian Senjasta marssi jatkui Paranin kylään 10. lokakuuta ja sieltä edelleen jatkettiin Juksovaan ja Orjanskonskaja järvelle. Hyökkäys pysäytettiin Koran ja Karkan itäpuolelle 15. lokakuuta ja miehet kaivoivat kenttävartioasemat itäpuolella olleiden vesistöjen varrelle. Kesän ja syksyn 1941 aikana jalkaväkirykmentti 51 kaatui 242 miestä, 68 miestä katosi ja 1062 miestä haavoittui. Rykmenttiä vastassa Paranin ja Juksovan järven itäpuolella olivat puna-armeijan jalkaväkirykmentit 363, 536 ja 763, joiden sotilaat olivat kotoisin pääasiassa Siperiasta. Taisteluja Konserka, Kora, Kursa ja Tivgjärven linjalla käytiin lokakuusta 1941 aina tammikuulle 1942 saakka. Lokakuussa taisteltiin Juksovanjärven ja Paranin alueella. Marraskuussa taistelut siirtyivät Koran ja Karkan itäpuolen järvialueelle. Etulinjassa olivat tuolloin jalkaväkirykmentit 51, 29, 30 sekä ensimmäinen pataljona JR 9, polkuperäkomppania JR 9 ja rajajakeripataljona 4. 15. joulukuuta 1941 neuvostojoukot aloittivat voimakkaan vastahyökkäyksen ja taisteluosasto Ahtelan puolustusasemat Kustajärven alueella murtuivat. Tuolloin JR 9 ensimmäisen pataljonan miehiä karkasi suuri määrä etulinjasta aina Paranin kylään saakka. Joulukuun 19. päivänä vihollisjoukot valtasivat Koran ja Koran kylän ja samalla suomalaisten huoltotie Karkan kylään katkesi. Koran kylässä oli tuona päivänä suomalainen huoltokomppania joka ja granaatinhekin joukkue. Samalla osa IR-30 miehistä irtautui luvattomasti asemasta ja pakeni Paranin kylän suuntaan. IR-30 jäi vajaalukuiseksi ja rykmentti joutui perääntymään Paranin suuntaan. Koran kylä yritettiin vallata takaisin puna-armeijalta 21. joulukuuta siinä onnistuvatta. Syynä oli osittain syvä lumi ja vihollisen voimakas vastarinta. Seuraava yritys tehtiin 27. joulukuuta, mutta sekin yritys epäonnistui. Hyökkäyksen aikana toisen pataljoonan komentopaikalle tuli joko suomalaisten tai vihollisen tykistön granaatti, jonka räjähdyksessä haavoittui komentajana toiminut Vilho Julkunen. Hän haavoittui vakavasti sirpaleista oikeaan polveen ja reiteen. Kapteeni Julkusta lähdettiin kuljettamaan Kaskesojan kenttäsairaalaan, mutta hän kuoli menomatkalla. Samana päivänä Vilho Julkunen ylennettiin majuriksi. Samassa iskussa kaatuivat patteriston päällikkö luutnantti Räisänen, pataljonan viestiupseeri Vänrikki Mustonen, kaksi viestimiestä ja yksi lähettä. Kolmas hyökkäys Koran ja Karkan kyliin tehtiin 10. tammikuuta ja kylät saatiin iltaan mennessä vallattua. Suomalaisjoukkoja oli kerätty hyökkäykseen Paranin ja Koran alueelle noin 4500 miestä. Kokonaistappiot alueen taistelussa joulukuun alusta tammikuun alkuun olivat noin 1000 suomalaista kaatuneina ja haavoittuneina. Toinen maaliskuuta 1942. Kolmannen pataljoonan vanhemmat ikäluokat siirrettiin samalla reserviin. Toisen pataljoonan miehet jätettiin 4. armeijakunnan joukko-osastoihin ja ensimmäisen pataljoonan miehet jaettiin Hromovitsan alueella olleille eri joukko-osastoille. Rykmentistä kaatui tai katoisi kesän ja syksyn ja talven 1941-42 taistelussa yhteensä 450 miestä ja lähes 2000 miestä haavoittui.